Jes, eli nyt on saatu kaikki tylsät huoltohommat hoidettua pois alta, eli päästään siihen kaikkein olennaisimpaan asiaan, eli tarrojen liimaamiseen. Ja ensimmäisenähän tällaisessa tarrojen liimaamisessa tärkeää on, että putsataan kaikki pinnat kaikesta rasvasta ja muusta liasta, mitä niissä voi olla. Tähän sopii ihan rasvanpoistaja, perusjarrukliinerit ynnä muut. Elikkä nyt olisi vuorossa, että ruvettaisiin pistää näitä ilmanohjaimien tarroja. Ja tää tarrojen liimaushommakin on vähän semmoista, että tähän on melkein yhtä monta tapaa laittaa näitä kuin on laittajaakin. Mä oon itse tottunut tekemään niin, että mä yleensä aina tarkistan, että tarra on oikein mallinen, suunnilleen katsoo silmällä, että reijät osuu kohdilleen, että se on semmonen kuin sen pitää sen tarran. Ja sitten kun mä lähden liimaamaan sitä, niin mä lähden ihan pienen palan kulmasta otan auki, että mä saan sen alkuun sen tarran. Eli tuolta voidaan katsoa vaikka toi reikä kohdilleen, ja sitten kun täältä pistetään tää kulma kohdilleen, niin silloin periaatteessa tarran pitäisi tulla oikeaan kohtaan kiinni. Noin, eli nyt me ollaan saatu se tarra alkuun ja vieläkin se näyttää, että se on ihan kohdillaan. Kannattavaa tässä huomasin itse täällä kylmissä olosuhteissa, kun liimaillaan näitä tarroja, niin kuumalla puhaltimella on hyvä lämmittää sitä tarraa vähän ennen kuin sitä rupeaa laittamaan, koska kylmässä nämä tarrat menee niin jäykiksi, että ne on vaikea liimata, niin kannattaa ensin pikkasen lämmittää niitä, niin ne taipuu näihin muotoihin huomattavasti paremmin. Ja sitten tosiaan, kun on saatu aluilleen, niin lähdetään pikkuhiljaa irrottamaan paperia ja lähdetään etenemään siihen suuntaan, mihin on tarkoitus. Mä oon tehnyt sen aina niin, että mä teen ensimmäisenä tämän keskimmäisen, laitan kohdilleen ja sitten vasta sen jälkeen nää. Eli keskitytään tavallaan yhteen tommoseen sakaraan kerrallaan. Ja tässä on hyvä vinkki semmonen, että kun on päästy tähän kohtaan, niin voi leikata irti tavallaan nämä ylä- ja alasakarat tästä keskisakarasta, niin se helpottaa tätä hommaa huomattavasti. Niin ei silloin koko ajan meinaa tarttua johonkin, kun ne on tossa odottamassa vuoroaan. Eli nyt me päästään tätä keskimmäistä liimaamaan ihan rauhassa tästä. Täällä taas katsotaan sitten, että reijät tulee kohdilleen. Aika hyvin näytti osuvan tällä kertaa. No niin, eli sitten kun ollaan suunnilleen ruvettu saamaan se tarra siihen oikeaan kohtaan kiinni, niin sitten kuumalla puhaltimella tehdään se lopullinen kiinnitys. Eli lämmitellään pikkuhiljaa. Lähinnä reunat on aina kaikista tärkeimmät, koska sieltä ne lähtee repsuttaa, jos ne lähtee. Eli nyt kun on saatu tää keskiosa nätisti paikalla, niin lähdetään laittaa ala- ja yläosa. Ja täällähän meillä oli vielä nämä teipit oli täällä takana. Niin tästä sitten pikkuhiljaa lähdetään painamaan sitä tarraa paikalleen ja koko ajan silitellään sitä kiinni, ettei jää kuplia mihinkään. Ja tässäkin sit, jos näyttää, että se tarra ei meinaa ihan taipuu kohdilleen, niin kuumailla puhaltimella vähän lämmittää sitä muovia tai tarraa, niin se kyllä taipuu heti paljon nätimmin siihen. Nää on hyviä, kun ne on ohuita siivuja, niin näitä pystyy pikkasen sitten ohjata, jos näyttää, että ei osu ihan kohdalleen, niin repäsee vähän pois ja laittaa uudestaan, niin saa kyllä ohjailtua nätisti paikalleen. Noin, eli nyt meillä on keskiosa ja yläosa ollaan saatu kiinni. Sitten on enää tää ehkä hankalin osa, tää alimmainen, mikä pitäisi saada kiinni. Tää on vaikea, kun toi muovi kääntyilee moneen suuntaan, niin sinne voi helposti jäädä kuplia, mutta katsotaan miten tässä käy. Lähdetään samalla eteneen kuin aikaisemminkin.
Eli pikkuhiljaa ylhäältä alaspäin. Nyt se on siinä paikallaan. Niin kuin näkyy, niin pikkasen jäi reunoihin reikien kohdalle, ettei ihan osunut keskelle, mutta niitä on mattoveitsellä helppo vähän muokkailla. Ja sitten samaten nämä terävimmät reunat, niin nämä ei ihan itsestään ei taivu paikalle ja jää kiinni, niin silloin taas kuumalla puhaltimella kun pikkasen lämmittää, niin ne tarttuu sinne kyllä. No niin, eli siinä meillä nyt on valmis tuote sitten näkyvillä ja siitä tuli ihan hyvä kyllä, että pikkasen tosiaan joutui noita reunoja leikellä ja leikkaa liimaa ja askartelee, mutta kyllä ne siinä ihan loppujen lopuksi nätisti taipu. Ja tosiaan niin kaikkein vaikeimpia laitettavia onkin justiin nämä ilmanohjaimien tarrat ja sivunumerokilpien pohjat, mitkä on kaarevia moniin suuntiin. Ne on aina vaikea saada sillä lailla, että niihin ei tule kuplia, että jos haluaa harjoitella tarrojen liimaamista ennen kuin rupeaa näitä laittelemaan, niin takalokarit ja tulokarit, missä on suorempia pintoja, takahaarukat, niin niistä on helpompi lähteä vähän sitä perustekniikkaa opiskelemaan ja sitten vasta näihin vaikeimpiin.